on tulossa numerokista ja tämä on kyllä niin oli täällä. Ihan hyvä keikka ja kaikilla oli mahtava meininki ja oli mahtava soittaa numerokista aina. Joo! Ja sillä että mahtava meininki ja kaikki mossa. Tänne se käsi. Lippis pois. Lippis pois. Nyt herrataan mumias. Älä röö, kun hiero on paha! Hiero, hiero! Ihanahan se lopakas sussut mun paljon. Vähän lauroota ritsiä. No vähän! No voit nähdä sukalla paljon sitä kikkiliä, koska tuo on paha. No jalkohan se sukat kiveksi. Onko se paha? Se ei mitään ihan kontaktia. No ei mitä ei oo kontaktia, mä en saa suunnitelmaa. Kukahan sä niinku keksii sen? Testicles. Aattelepa vittu ottaa turhaan juttu. Mä nahkan pusten silleen kun puku ulos alle. Onpa kiva tuntuu. Siellä heiluu sotana. Mä panelun sen. Jäkäli. Kaikista paraskin naisista kaveri takkaa, niin kun heilottaa taakse, niin hampailla kiinni. Ei tarvita mihinkään, not so fast. Sitten ottaa niinku kivestä. Sitten jatkaa sitä kivestä persepako ylöspäin. Ihan paskaa. Sitten päästään yhteistahtiin kaksi. Wow, wow.